Hillo, Raija, hokkus pokkus. Mä olen pitkä aika tehnyt Q&A-videoita siitä joku 9 kuukautta, ja nyt mä voin tämän mun raskausaikani jälkeen synnyttää uuden sellaisen. Se ei ole mitään järkeä. PS, mä näytän ihan sellaiselta 80-luvun uutisten lukijalta. Tää on siis toinen peruukki ikinä, mitä mä oon niinku stylannut. Tää ei siis ole mikään kyllä mestariteos, mutta se on iso ja ehkä se riittää. Samat kriteerit kikkeli. Pidätkö itseäsi seksikkäämpänä superglam-meikit naamassa vs. tylsä perusmeikki? Mä jotenkin näen ne niin kahtena eri asiana, että se vähän riippuu millaista superglammi. Jos mä oon niinku tämmönen, mulla olisi semmonen olo, että mä oon niinku seksikäs. Mä näytän voimakkaalta, vahvalta, voimaantuneelta. Varmaan silleen perinteisesti seksikkäämmältä mulla tuntuisi jossain sellaisesta. Mulla olisi joku glam-tukka ja sellainen niinku semmoset IG-glam-meikit. Mut sit jos mulla on vaan jotain vähän ripsaria näin, niin sit mä oon vaan semmonen. Se on niinku kauppaluuk, niin sitten jotenkin se assosiaatiokin tavallaan liittyy siihen, että millainen fiilis mulla on. Mut tämä tässä ei niinku. Mulla on sirkuspelleolo, silleen hyvältä vaan. Aiotko joskus kirjoittaa kirjaa? Mä halusin kirjoittaa kirjaa, mulla on ollut sellainen haave ja muutama eri idea päässä jo vuosien ajan. Mä olin tossa Eetun podcastissa, siis mä sanoisin silleen, että jos mä kirjoittaisin kirjan, niin mä haluisin lähettää sen kustantamolle niinku anonyyminä tai silleen feikkinimen kanssa, koska mä halusin tietää, että riittäisikö mun kirjoittajan kyvyt siihen, että mun kirja julkaistais. Mä en niinku harrasta kirjoittamista silleen, joten mä en usko, mutta ehkä mä voin sitten julkaista sen vaikka omakustanteena, sit mä tiedän, että mä voin vaan mun nimellä mainostaa sitä jossain. Ja mikä olisi sun drag-nimi? Lotta S. Tiedättekö niinku Lotta S? Mun on pakko sanoa, mun kaveri Tuomas joskus sanoi, että hyvä suomalainen drag-nimi olisi Rauli Padding Someriokin. Näetkö itseasiassa koskaan perustamassa perhettä? En vitussa. MP Peppuseksi. Mä otan tän nyt tähän vaan sen takia, että sit mä voin laittaa sen otsikkoon ja sit houkutella Jonnet tän mun huonon videon äärelle. Pari kertaa kokeilu, en välittänyt, tuntui siltä, että kakka menee niinku ees taas. Joten enemmän tilanteesi tällä hetkellä, plus oot upein kaikista. Kiitos paljon, olen samaa mieltä. Ihan jees, mulla on tällä hetkellä vähän semmonen, että mä oon sillai jotenkin välivaiheessa niinku mun elämän suhteen. Jotenkin tää on mennyt tosi silleen samaa rataa vähän liian pitkään. Niin mä niinku haluisin vähän sekoittaa pakkaa, tehdä jotain. Mä niinku kaipaan jotain sellaista muutosta. Ja musta tuntuu, että se vähän resettaisi mun aivoja, ja sitten saisin jotenkin enemmän silleen aikaa. Mulla on semmonen malttamaton olo tulevaisuuden suhteen, koska mä oon jotenkin ollut niin pitkään vaan tällaisessa todella samantyyllisessä tilanteessa, niin mua alkaa vähän kyllästyttää, että jotain pitäisi keksiä. Pitääkö tuntea syyllisyyttä aikaansaamattomuudesta? No mun mielestä ei. Mä vihaan sellaista nykyaikaista hustle-kulttuuria, että koko ajan pitäisi jotenkin olla tekemässä ja olla ihan vitu henkilöbrändi ja sillai nukkua 3 tuntia vuorokaudessa ja vaan edistää asioita, että sä saisit lisää vaikutusvaltaa ja rahaa, mitkä on periaatteessa tosi pinnallisia arvoja. Mä oon sitä mieltä, että ihmisen niinku arvo ei oo liitännäinen sen tuottavuuteen, kun aikaansaavuuskin on hyvin liitännäinen esim. Elämäntilanteesta. Et joillakin saattaa olla sellaisia bursteja, että ne vaikka tekee 1,5 vuotta jotain ihan niinku hulluna, ja sit joillakin on silleen, että sit ne ei tee tyyliin 1,5 vuotta mitään, kun niillä on hirveä masennuskausi ja näin. Mikä ärsyttää eniten siinä, että 1000 tietää ja tunnistaa siut? Semmonen, että mä en voi silleen ajautua samalla tavalla NS-seikkailuihin, koska sit siellä saattaa aina olla joku silmäpari, joka tunnistaa mut ja mitä helvettiä tää on? On seksiä. Mä oltiin just pääsemässä vauhtiin. Papananaama. Mutta toisaalta siinä on kyllä sekin plussapuoli, että sit mä en ajaudu tekemään mitään hirveä niinku hurjaa, että se niinku pitää mut silleen ruodossa enemmän kuin laki koskaan voisi. Haluaisi vaan niinku olla rauhassa ja vaikka pitää hauskaa näin ilman, että on koko ajan sellainen olo, että joku silmäpari saattaa katsoa minua ja tuomita ja kirjoittaa musta jonnekin vauvafihin tai jodeliin tai johonkin. MP uudistunut robbari. Mun mielestä on kiva, että se yrittää tollaan kansainvälisesti luoda uraa. Toivotan onnea hänelle, mutta mun mielestä toi uusi biisi oli ihan niinku kuulosti ihan samalta kuin kaikki biisit, mitä tuli radiosta silleen tyliin 2 vuotta sitten. Semmosta vähän tropical house inspired kertsittömiä sellaisia pim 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 kerholauluja, jotka kuulostaa, no, mä twiittasinkin, että miksi Robin kuulostaa siltä, että se olisi edustaa Ruotsia Euroviisuissa. Toivon, että seuraava julkaisu olisi jotenkin jytäisempi. Voisitko joskus tehdä podcasteja? Mua on itse asiassa pyydetty sellaisen toimijan toimesta, että voisinko alkaa tekemään sillain niinku professionally podcasteja, mut
kun mä en niin koe, että mulla on oikeastaan mitään sanottua. Nytkin noita podcasteja on niin 5 miljoonaa, niin tarvitaanko nyt oikeasti, että mäkin alan selittää jotain mun omia mielipiteitä. Ja silleen, mä koen, että mulle toimii paremmin, että jos mulla on joku aihe, mistä mä ehdottomasti haluan jutella sen tunnin verran, niin mä voin tehdä tänne YouTubeen sillain, niin kuin tunnin mittaisen keskusteluvideon jonkun kanssa. Mä oon tehnyt sellaisia. It's a pass. Mutta no siis, ei koskaan voi tietää. Ehkä mä saan joskus jonkun mega hyvän idean. Millaisia on sun mielestä kiinnostavat ihmiset tai mikä herättää sun mielenkiinnon? Semmoset ihmiset, joilla on mielipiteet, ne on heti silleen, että mä haluun tietää niistä ihan ihmisinäkin enemmän. Varsinkin netissä. Jos mä vaikka törmään IG:ssä jonkin tyyppi, joka silleen, että ne näyttää hyvältä ja näin, niin sit siinä on niinku, että ok, kiva homma. Mut sit jos mä vaikka alan kattoo, luken niiden postauksia tai jotain niiden IG-storeja ja tällaisia, ja sitten niillä on tosi paljon mielipiteitä asioista, ja niillä jotenkin, ne niinku ennäs tietää, mitä ne ajattelee, ne osaa laittaa sen sanoiksi. Se niinku heti herättää musta semmoset, että okei, tää on ihmisenä tosi mielenkiintoinen. Suosikki TV-sarja tällä hetkellä. True Detectiven 3. kausi on nyt, pitää mun mielenkiinnon yllä tässä niinku tällä hetkellä menevistä sarjoista. Olisiko vinkkejä japanin kielen opiskelijalle? Esim. Miten muistaa kanjeja? Varsinkin tänä aikakautena, kun sä voit kirjoittaa vaan kännykällä ja sit ne työntää ne kanjit sinne sun puolesta, niin se, että sä osaat kirjoittaa kanjeja, ei oo niinku läheskään niin tärkeetä kuin esim. Se, että sä osaat vaan lukea niitä. Mutta siis, no, mä oon ite semmonen opiskelija, että mun vittuu on hiljaa. Vittu toi kissa ulisee ja sit se ei haluu niinku, yritän avata sen ovea ja sit se ei haluu mennä pois. Okei, eli siis kanjeista. Mä oon semmonen opiskelija, että mä opin paremmin kun mä niinku kirjoitan. Et mä, kannattaa kuitenkin siis yrittää opetella kirjoittaa niitä, mutta siis näin. Kanjien tunnistamista ja niinku toisistaan erottamista helpottaa huomattavasti, jos sä opiskelet ne radikaalit, eli ne niinku yksittäiset partikkelit, mistä ne koostuu. Niitä on aika monta, mutta sanoisin, että kun sä niinku tunnistat ne muodot, siis sä niinku ymmärrät oikeasti, mistä se koostuu, et eikä se ole vaan sellaista viivassohjoa. Siis kyllähän mullakin esim. Kun mä opiskelen kirjoittaa niitä, niin kyllähän mä siinä niinku huomasin, että tässä on nyt tän näköinen pala. Mutta no, jos sä ihan ensi alkuun opit tunnistaa niitä palasia, niin mun mielestä se nopeuttaa sit niiden ihan itse kanjien opetteluun. No tossa nyt oli yksi tommonen konkreettinen vinkki, minkä koen hyödylliseksi. No, Lassi, haloo, menetkö sinne? Ovi on auki. No! Menetkö pois? Mitä sä huudat? Mitä sä haluat? Vai mitä sä haluat? Siihenkö tulet? Tehdäänkö video yhdessä? Alatko raapi, jos nostan sut tähän? No mitä? Kaipaatko huomioon? Saako? Vai suututko? No okei. Okay. Ai luoja. Et syö sitä mun saatanan lamppua siellä. Lassi! Turhin julkis. Siis mä sanoisin, että kaikki sellaiset Tomi Lahren, Laura Huhtasaari tyyliset insit, joille oikeastaan mitään oikeeta annettavaa, ne vaan kälättää tosi huonoja, tahalleen ylisaturoituja, semmosia provosoivia juttuja sen takia, että ne sais jonkun reaktion. Ja eniten mä ärsyttää se, että miten usein niin kuin insit, jotka on niitä mielipiteitä vastaan, niin, niin kuin lähtee siihen mukaan ja jakaa sitä niiden sanomaa, vaikka ei niiden mielipidettä voi muuttaa. Ei, niin kuin, sä voit antaa niille ihmisille niin kuin maailman parhaan statistiikan mistä tahansa, ja ne on vaan silleen, että ei tää totta, kun tää ei ole totta mun mielestä. Ja sit ne on vaan iloisia siitä, että se niiden viesti on niin kuin jaettu taas isommalle yleisölle, että se niiden provosointi on toiminut. Musta tuntuu aina, että tollaset ihmiset, ne sanoo niitä asioita tasan tarkkaan vaan sille niiden omalle yleisölle, ja sit ne on iloisia siitä, että joku niin kuin vasemmisto jakaa niitä keskenään, että ne voi olla siellä, että kattokaa taas, miten tyhmä tämä ihminen on, että miten joku voi olla tätä mieltä, ja silleen, no, niin kuin miksi niitä voi vaan tyyliin blokata, mutettaa, antaa olla. Mä itse mieluummin antaisin niiden huudella siellä niin kuin keskenään sitä omaa paskaansa, kun että mä näkisin sitä mun omalla Twitter-timelineilla. Kuinka usein sua luullaan drag queeniksi, jos viikonloppuna pistät akkamaan lameikit ja asun päälle? Silleen, että mä tiedän, että mulla on luultu niin kun mieheksi, joka pukeutuu naiseksi, niin sille on käynyt 2 kertaa. Mutta mun on pakko niin kun käyttää tätä aasinsiltana,
siihen, että mä saan todella paljon kommentteja silleen, että mua niinku verrataan ivallisesti drag queeniin. Ja sit mä oon vähän silleen, että tajutteko te, mitä mä haen takaa? Tai toi on niinku sama, jos sä sanot semmoselle Kardashian wannabe instatotille, että Jesus, mikä hehtaari perse. Mikä on sun unpopular opinion? Mun mielestä kaikki koirat ei oo sepöjä. How dare you? Esim. Kaikki koirat, joilla on niinku parta. Ne on rumia. Huskeista mä en niinku tajua, mikä juttu niissä huskeissa on. Että tää on nyt se hetki, kun te voitte cancellaa mut ja pistäkää kuule se hashtag tulille vaan, että Sini is cancelled party. Mutta joo, ehkä mä oon nyt tossa vastaillut tarpeeksi näihin kysymyksiin. Kiitos paljon jokaiselle, joka lähetti kysymyksiä. Ja kiitos sinulle, joka katsoit tämän videon. Tuossa on muutama lisää, jos haluat tuijotella. Ja muistakaa seuraa mua somessa. Eipä mulla kyllä muuta. Morro! Kamalan ikävystyttävää kuunnella, kun toiset selittävät uniaan.